torikierto palaili takas Ouluun. Joissain ihmisissä asuu vapaus. Seuraava biisi on Sussa asuu vapaus. Turhaa sälää ympärillä pyörii, eikä johda mihinkään. Ei ainakaan hyvään. Langat käsissään, tyhjä taulun risteys, jossa maalit kuivuu. Polku pimeään. Sussa asuu vapaus ja lämmin kesätuuli, joka tummat pilvet pois kuljettaa. Happee ympärillä ja taivas korkealla, valoo mielen metsän joka kolkkaan. Pöydän reunalla kuppi kylmää kahvia, siihen jäi, kun mieleen tuli muuta. Ajatukset kulkee lujaa sinne tänne kuljettaa. Katson yöllä aurinkoa ja päivän kuuta. Sä viet mut pitkiä portaita vanhaan huoneeseen. Siellä on lämpöä lempeä 100 vuotta elämää. Seinät, jotka muistaa ilot, surut kyynelee. Ikkunat länteen sekä itään.